Jaakob apostoli kirjoitti ja sanoi, jos joku teistä on sairas, kutsukaa vanhemman eli presbyteri eli papit ja he antavat anteeksi ja voittelevat tämä yljelle ja hän paranne tai ainakin vahvista uskoa. Tietysti se on niille, jotka ovat vakavasti sairaita tai esimerkiksi tulee joku vakava leikkaus tai esimerkiksi myöskin iäkäille ihmisille, joilla varmasti on joku vaiva aina. Eli kaikille niille, jotka uskovat, että tämä sakramentti auttaa myöskin kestä tämä tilanne, missä nyt he ovat. Koska jokaisessa sakramentissa sisältää nimenomaan tämän usko Kristuksen, että hän on minun kanssani. Että hänen kanssaan nyt minä tämä hetki elän ja haluan vahvistaa omaa uskoani. Että se on nimenomaan sakramentti, joka kantaa ja auttaa sairaita nimenomaan olla Kristuksen yhteydessä. Ja tämä tapahtuu monella tasolla, sanoisin. Aika monet papit järjestävät tämä, että se säännöllisesti kerran 2 kuukaudessa tai kuukaudessa jaetaan kotona tai missä vain siellä, missä on mahdollista, jos on katolinen ympäristö tietysti. Esimerkiksi meillä tässä Suomessa on vähän vaikeampi vierailla useammin saman sairaiden luo ja jakaa sen sakramentti. Meillä noin 30 000 vuodessa. Ja tietysti sinne on myöskin kaikki muut matkat mukana, eli Ahvenanmaa tai Eurajoki 2 kertaa kuussa. Kouri ja sitten ne muut matkat sinne ja tänne, miten pitäisi viettää messua tai sakramentit. Mutta suurin osa niistä, sanoisin, on niiden vierailu meidän seurakuntalaisten luona. Tietysti suurin osa tästä minulle ainakin on tärkeä vierailemaan niitä meidän seurakuntalaisia, jotka asuvat vähän kaukana diasporassa. Eli sitten minä ensiksi soitan ja sopimme jo sopiva heille ja mulle aikaa ja sitten vain toteutetaan. Ja se voi kestää joskus koko päivä, kun menet pari tuntia sinne päin ja sitten olet siellä ja sitten takaisin. Eli se on semmoinen, joka kuuluu Aasiaan, sanoisin tässä meidän Suomen olosuhteissa papien työn tai papien kuvaan. Yleisesti, jos on tavallinen tilanne jossakin sairaalassa tai kotona tai vanhakodissa, se pappi menee sinne ja yleisesti se toimitetaan oikeastaan, jos on mahdollista, jos sairas on vielä tajuissa, oikeastaan 3 sakramentin yhteydessä. Eli on myös rippi, eli parannuksen sakramentti, jos tarvii, kommunio, eukaristia ja sairaiden voitelu. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Eli silloin kun sanotaan, tietysti se on myöskin lukukappale siellä, on synnin tunnustus yhteydessä, koska se on pyhä toiminta niin sanottu. Herra, minun palvelijani makaa kotona halvattuna ja on kovissa vaivoissa. Hän sanoi hänelle, minä tulen ja parannan hänen. Mutta saatan päämies vastasi ja sanoi, Herra, en ole minä sen arvoinen, että tulet minun kattoni alle, vaan sano ainoastaan sana, niin minun palvelijani paranee. Joka ottaa vastaan sairaiden voitelu, hänelle tulee tämän vahvempi usko, ainakin pitäisi olla, koska se on uskon hetki, että Kristus on minun kanssani nyt kantamassa tämä ristiä, eli tämä sairauden kärsimyksen ja niin kaikki.
tuo kaikille sairastaville lievitys heidän vaivoissaan. Me rukoilemme sinua. Kirkko on myöskin mukana palveluksessa heidän, jotka ovat heikkoja ja jotka tarvitsevat kirkkoa justi silloin, kun he ovat sairaita. Kiitetty olet sinä, Jumala. Armoninen Jumala, tue palvelijasi, joka uskon ottaa vastaan tämän pyhän voitelun. Virvoita häntä hänen vaivoissa ja anna hänelle voimaa hänen sairaudessaan. Tätä pyydämme Kristuksen Herramme kautta. Aamen. Ja sitten pappi voitelee infirmorum pyhälle öljelle. Tämän pyhän voitelun kautta autakoon sinua Herran laupeus ja pyhän hengen armo. Aamen. Eli voitele otsalla ja molempien kädellä. Ja se on tämän varsinainen sakramentin hetki jakaminen. Herra, antako sinulle kaikki syntisi anteeksi sekä pelastakoon ja virvoitako sinut. Aamen. Rukoilkaamme. Kirkolle on myöskin hyvin tärkeä kaikki myöskin ne heikot ja sairaat ihmiset. Ei vain tämä, miten nykymaailma puhuu tästä kauneudesta, rikkaudesta ja terveydestä, vaan myöskin ne heikot sairaat ovat myöskin mukana elämässä, erityisesti kirkon elämässä. Siunatkoon kaikkivaltias Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Näin on jo tehty. Hienoa. Sitten ensi vuonna jossain vaiheessa tammikuussa minä taas soitan sulle ja tulen tänne taas kommunion kanssa. Okay? Tässä onneksi Suomessa on hyvät tiet, ei vesytte. Ainakin minä tykkään ajamisesta, ei ole mitään ongelmaa. Kyllä, hoitamme asiaa niin kuin pitäisi. Ainakin yritämme.